niin. Tässä on meidän teltta. Tervetuloa meidän telttaan. Iias menee ensimmäisenä. Oi Vittu konsta. Venä, kyllä se... No niin. Me ollaan täällä teltassa. Tuossa on teltan ovi. Joo, meillä on vähän Juomista. Megaforcea. Sitten siellä on... Ja sit vähän Mad Dog Coca-Colaa. Tätä teidän kannattaa kokeilla kotona. Tää vastuu ihan Coca-Colalle. Mut siinä on... Se on... Energy drink cola. Tää on ihan sellaista perus. Coca-Colaa. Tässä on meidän makuupussit. Me nukutaan tänä yönä näissä. Teltoissa. Täällä on meidän pehmolelu ja Gino. Kannattaa jos magatinkin. Joo. Ja sitten chillaillaan vaan täällä. Valvotaan koko yön, mennään yöllä ulos. 2 yötä peräkkäin täällä teltassa. Ja sitten me voidaan vaikka kuvata vielä. Niin, me näytetään yöllä, kun me mennään ulos ja juodaan vähän. Että pysytään hereillä. No mut siinä oli tämän päivän jutut. Moi.